Tulevaisuuden tutkimuksessa laajalle levinnyt tieto IBM:n johtajan vuonna 1943 esittämästä ennustuksesta on levinnyt laajalle. Hän ennusti, että maailmaan mahtuu keskimäärin 5 tietokonetta. Tulevaisuuden tutkimus ei ole ennustamista. Kuitenkin joitakin asioita voimme tulevaisuudesta tietää. Esimerkiksi melkoisen varmasti voimme sanoa, että vuonna 2050 Helsingin kaupunki täyttää 500 vuotta. Tämä on eräänlainen toteama, joka on sinänsä totta ja liittyy tulevaisuuteen ja tulevaisuustietoon. Mutta tämä ei ole aiheena ja sisältönä sellainen asia ja teema, joka olisi tulevaisuuden tutkimuksen näkökulmasta kiinnostava. Ennustaminen vaatii laskemista ja matematiikkaa. Ja monet inhimillisen elämän alueet eivät ole laskettavissa tai matemaattisin yhtälöin esitettävissä. Ja mitä enemmän ihminen vaikuttaa kehityksen kulkuun, ja mitä useammin ja suurempia yllätyksiä tietotekninen kehitys tuo tullessaan, niin sitä huonommin pystymme tulevaisuudesta mitään varmaa lausumaan.